1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, home. We'll have some fun when the clock strikes. We're gonna rock around. No niin, hyvät katsojat. Kesä on taas tullut. Ja meikäläinen tietää kesän tulon lähinnä siitä, että tämä johtaja Uuno Turhapuro on alkanut hiippailla täällä ympäristössä. Ja nyt kävi niin, että minä näin peräti kaksi Uunoa. Siis kaksi. Mä rupesin miettimään, että mistä nyt oikein johtui, että onkohan vika nyt mahdollisesti minussa vai Uunossa. Ja onneksi vika oli Uunossa. Nimittäin tämän uuden Uuno-elokuvan nimi, joka syksyllä tulee, sen nimi on Tupla Uuno. Siis Uuni on tollekin kaksi kappaletta ja mahtaa sinne olla vaimolla kestämistä, kun yhdenkin kanssa kuulemma aika menee jo oikein mukavasti, eikä tahdo oikein aina riittääkään. Ja nyt kesän kunniaksi me tarjoilemme teille kilpailujen sijasta ihan ensimmäisen Uuno-elokuvan, joka nimi oli Uuno Turhapuro. Ja tämä tarjolla on vähän noin niin kuin lyhennettynä sen takia, kun aika ei oikein tahdo riittää. Ja näin tämä ensimmäinen Uuno-elokuva alkoi. Turhapuro, ota vaimoksesi tämän Elisabeth Tuuran. Tahdon. Tahdotko sinä, Elisabeth Tuura, ottaa mieheksesi tämän Uuno Eero Turhapuron? Tahdon. Täten julistan teidät mieheksi ja vaimoksi. Onko se selvä nyt? Kyllä. No niin, isä! Joka uskot, se onnistuu! Nyt sitä ollaan hyvissä naimisissa! Uuno! No niin, ja näin tämä Uunon avioliitto alkoi oikein sivistyneesti. Ja nyt sinne on sitten kulunut jo muutamia päiviä häitten jälkeen, ja nyt ollaan raitiovaunussa. Uuno on herrasmiehenä lähtenyt saattamaan vaimoaan sairaalaan, missä vaimolla on sellainen pienen pieni suonikohjuleikkaus. Hei! Tule Erski Artikainen! Kato! No enkä kato. Kato nyt, se on mun paras kaveri sieltä verstaalta. Kato nyt! Uuno! Kato irti! Koska nyt on. Minä en halua nähdä sun Erski Artikaisia. Mä kampaan, mä. Kane pois se luupiikki. Joo. Terve! Vertaalinko olet matkalla? Joo, me mennään sairaalaan, helppoa viemään. Siltä leikataan suonikohjut ja alapääkin vähän reistailee. Noin. Ja Uunahan on samalla niin kuin kaikki muutkin miehet, että hän ainakin niin kuin kavereilleen haluaa näyttää olevansa siis tosi kova jätkä. Ja Uunahan näyttää sen tietenkin ihan omalla tavallaan. Hän hyvin usein käyttää apuna tuollaista piilomagnetofonia, joka on pantu sinne sohvan alle piiloon. Ja nyt Uuno aluksi niin kuin ehdottaa vaimolle semmoista pienen pientä leikkiä. Kato, me voitais leikkiä semmoista leikkiä, että et vaan niin kuin hanttiin ollenkaan. Että kuinka? Niin kuin myöntelet vaan, kun meikäläinen puhuu. No mitä leikkiä semmonen? Kuule, se on semmoista leikkiä, jota ei muuten tapahdu. Meikäläinen haluaisi nähdä, mitä se kuulostaa. Eikö kuule, miltä se näyttää? Kas niin. Ja niinhän se on tässä maailmassa, että hyvistä kavereista on joskus hirveän paljon apua. Toisinaan on apua Härski Hartikaista Uunolle ja toisinaan taas jopa Uunosta Härski Hartikaiselle. Ei mut kuule, Uuno, hei. Sähän se autotkin mua, mulla on yksi probleema. Joo, mä otan hyvin mielellään sua, jos mä vaan voin olla sulla, joo, kun sä oot niin härskiä kiva kaveri, että... Tää on nimittäin kuule ihan sun alas. Jaha. Kato, mä käyn siinä verstaan nurkalla siinä levykaupassa kuuntelemassa ruokatulla aina ton puhelinlankat laulaa. Ja nyt se akka tuli sanoa, että mikäli levyä ei osteta, niin joka päivä hän ei kuunnella. Sä oot kyllä Uuno selittelytaidon epävirallinen maailmanmestari. Miten niin epävirallinen? No niin. Ja tämä Uunohan on henkilö, joka on nyt hyvin paljon tykkää tuommoista ruokailupuolesta. Ja nyt Uuno on ollut mukaan kipeä ja saanut vaimon laittamaan itselle oikein tuommoiset kunnon pöperöt. Minä pääsen puulta täällä näin. Mun syytähän tää järkytys on. Ja. Mä laitan sulle nyt pari herkullista pihviä vähän olutta. No, mä en tiedä, olisiko tarvinnut. Ehkä tää nyt olisi mennyt ohi muutonkin. Laita vaan aivan rauhassa. Ei ole mitään kiirettä. Ei ole mitään kiirettä. Yksi pikku juttu vielä. No mitä nyt?
Täytyy käydä soittamassa. Mulla on yksi asia unohtu. Anteeksi, soita hetkisen, anteeksi. Aivan hetki menee. Niin, tähän väliin vaan pieni huomautus, että siellä Uunon yläkerrassa asuu naapuri, jolle Uuno siis erittäin mielellään pikkusen niinku keljuilee. Ja haloo, herra Kotkala Hammaslärväni vai? Se on alakerrasta herra Turhapuro, johtaja Turhapuro. Joo, minulla olisi teille hieman asioita, tärkeitä asioita, mutta minä nyt ehdit sanoa sitä millään, koska meillä on syönti kesken. Sit kun mä tulin katsomaan, mä näin, että ruokapöytä oli kuin joulupöytä, niin mä ajattelin, että jasso, se on Nukkumatti taas pelleilemässä meikäläisen kanssa. Mä toivon, että sä haluaisit nähdä tää Nukkumatti, että miten Uno syö ruokaa vattansa täyteen niin kuin sakaali, ja sitten kun herää, niin se on taas nälissään. Siihen retkuun on menty monta kertaa, mä myönnän, ollaan menty tuhattomia kertoja. Mut sit mä ajattelin, että okei, minäpä pikkusen näpsätän tällä kertaa jätkää, ja ei se Unokaan sentään aina unissaan syö. Mut miks sen tää pitää tapahtua just nyt vika-aikaa? Ja miks sä et sanonut mulle, että mä oon hereillä? Eikö avioliitto merkitse sulle mitään? Kun sun uni ja valvetilassa on niin pienen pieni ero, että sitä ei paljalla silmällä huomaa. Pitäis ottaa virtsanäyte ja mitata ruumiin lämpö. Joo. On kuule vähän liian suuret hommat ennen jokaista ruokailua. Joo, sä annat vaan toisen istua ruokapöydässä hereillä, etkä sano mitään. No mähän sanoin monta kertaa. Niin, ehkä sä sanoit. Joo. Mutta nipistitkö käsivarresta, pistitkö haarukalla, mitä? Potkaisitko vatsaa niin kuin on sovittu? Et oo potkaisu, katso kun ei näy mustelmaa, mitä? Älä taas puhu mahdottomia potkimisesta. Kaikesta huolimatta sinä vaan sitten lopulta nukahdettiin, kunnes aamulla soi herätyskello. Niin tietysti. Olishan mun pitänyt arvata. Mä en sitten kanssa ikinä opi.